Nimeni on Ville. En ole enää nuori. Joka aamu näen sen peilistä. Hiukseni ovat harmaat. Kasvoissani on monta juonnetta. Silmäni näyttävät väsyneiltä. Ajattelen usein, että olen odottanut liian kauan. Liian kauan tehnyt ei mitään. Luulin pitkään, että elämäni on jo ohi. Luulin, että olen menettänyt tilaisuuteni. Luulin, että on liian myöhäistä. Liian myöhäistä unelmille. Liian myöhäistä rakkaudelle. Liian myöhäistä uudelle elämälle. Olin varma, ettei mikään enää muutu. Mutta olin väärässä. En tiennyt sitä silloin. En tiennyt, että elämäni voi muuttua. En tiennyt, että yksi hetki voi muuttaa kaiken. Silloin asuin yksin, pienessä asunnossa. Siellä oli hiljaista, liian hiljaista. Kun avaan oven, en kuule mitään. Vain omat askeleeni. Istun alas ja hiljaisuus jää. Joka päivä on sama. Nousen, menen töihin, palaan kotiin, syön jotain ja nukun. Sitten kaikki alkaa taas alusta. Päivä toisensa jälkeen, vuosi toisensa jälkeen. Mikään ei muutu. Ystävilläni on perheet. Heillä on talot. Heillä on lapsia. Heillä on elämä. Kun näen heidät, hymyilen. Sanon olevani iloinen heidän puolestaan. Se on totta. Mutta kun olen yksin, tunne on toinen. Tyhjä. Raskas. Tulen kotiin ja huomaan, ettei kukaan odota minua. Kukaan ei puhu kanssani. Kukaan ei ole siellä. Vain minä ja hiljaisuus. Ennen minulla oli unelmia. Suuria unelmia. Halusin kodin, halusin perheen, halusin hyvän elämän. Mutta jonain päivänä lopetin unelmoinnin. Aloin odottaa. Oikeaa hetkeä. Lisää aikaa. Lisää rahaa. Onnea. Mutta mitään ei tapahtunut. Aika vain kulki eteenpäin. Ilman minua. Lopulta sanoin itselleni, on liian myöhäistä, ja uskoin siihen. Eräänä aamuna seison taas peilin edessä. Katson itseäni pitkään. En lähde heti pois. Jään seisomaan. Näen kasvoni. Näen silmäni. Näen uurteet. Ja kysyn itseltäni, milloin tämä tapahtui? Milloin minusta tuli näin vanha? Milloin elämäni vain jatkui? Muistan menneet ajat. Muistan unelmani. Silloin luulin, että kaikki on mahdollista. Mutta nyt se tuntuu kaukaiselta. Kuin toinen elämä. Näen muita ihmisiä. Kadulla, töissä, puistossa. He nauravat. He puhuvat keskenään. He eivät ole yksin. Heillä on perheet. Heillä on rakkautta. Ja minä seison vieressä. Tunnen oloni vieraaksi. Tunnen oloni yksinäiseksi. Menen joka päivä yksin kotiin. Avaan oven. On hiljaista. Istun alas. Syön yksin. Nukun yksin. Ja tämä tunne voimistuu. Päivä päivältä vähän enemmän. Ajattelen yhä. Olen liian myöhässä. Elämäni on jo päätetty. En voi muuttaa mitään. Kysyn itseltäni, olenko menettänyt tilaisuuteni. Ehkä se oli siellä. Ehkä en nähnyt sitä. Tai odotin liian kauan. En tiedä. Mutta uskon, että se on poissa. Tämä ajatus pysyy mielessäni. Se ei katoa. Ei väliä mitä teen. Ei väliä minne menen. Tunnen surua. Tunnen pelkoa. Pelkään, että tämä oli kaikki. Pelkään, että elämäni pysyy näin. Ilman muutosta. Ilman rakkautta. Ilman tulevaisuutta. Ja mitä kauemmin ajattelen näin, sitä vahvemmin uskon sen. Elämäni on joka päivä sama. Nousen aamulla ja menen töihin. Tulen kotiin ja olen väsynyt. Syön jotain ja menen nukkumaan. Seuraavana päivänä kaikki alkaa taas alusta. Se on kuin ympyrä. Aina sama. Aina sama elämä. Mitään uutta ei tapahdu. Ei muutosta. Ei yllätyksiä. Minulla on vielä unelmia. Syvällä sisälläni ne ovat yhä siellä. Mutta en tee mitään niiden eteen. Ajattelen niitä vain. Ja sitten päästän niistä irti. Koska pelkään. Pelkään epäonnistua. Pelkään toivoa taas ja pettyä taas. Jään siis siihen, missä olen. En liiku. En kokeile mitään uutta. Sanon itselleni, tällainen on elämäni nyt, ja yritän hyväksyä sen. Mutta se ei tunnu oikealta. Se tuntuu tyhjältä. Näen päivien kulkevan ohitseni. Näen ajan katoavan, ja en tee mitään.
Se on vaikeinta. Ei yksinäisyys, ei suru, vaan se, että vain seison paikallani. Elämäni jatkuu eteenpäin, mutta minä en kulje mukana. Joskus kysyn itseltäni, elänkö vielä vai vainko odotan? Odotanko jotain, joka ei ehkä koskaan tule? Eräänä päivänä tapahtuu jotain erilaista. Se on tavallinen päivä. Menen töihin ja palaan kotiin. Kaikki on kuten aina, mutta illalla menen vielä uudelleen ulos. En tiedä tarkkaan miksi. Ehkä koska en kestä hiljaisuutta enää. Kävelen hitaasti puiston läpi. Ilma on viileä, on rauhallista. Istun penkille ja katson eteenpäin. Sitten näen hänet. Hän istuu lähellä minua, myös yksin. Hetken katson häneen lyhyesti ja käännyn pois. Haluaisin oikeastaan lähteä, mutta jään istumaan. Hetken kuluttua hän nousee ja istuu lähemmäs minua. Emme sano ensin mitään. On hiljaista, mutta se ei tunnu raskaalta. Hiljaisuus on rauhallinen. Sitten hän katsoo minua ja hymyilee hieman. Olen yllättynyt. On pitkä aika, kun joku katsoi minua noin. Alamme puhua. Ensin hitaasti. Yksinkertaisia sanoja. Sitten enemmän. Kerromme vähän elämästämme. Hän on ystävällinen. Hän kuuntelee minua. Todella kuuntelee. Huomaan, että hän ymmärtää minua. Hän on myös yksin. Hän on myös odottanut kauan. Hänkin ajatteli, että ehkä on liian myöhäistä. Tässä hetkessä tunnen jotain, mitä en ole tuntenut pitkään aikaan. Se ei ole suuri tunne. Se on hiljainen, mutta se on olemassa. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan en tunne itseäni täysin yksin. Istumme yhä yhdessä penkillä. Aika kuluu, mutta en juuri huomaa sitä. Tunnelma on rauhallinen, melkein kevyt. Kerron hänelle lisää elämästäni, työstäni, vuosista, jotka vain menivät ohi. Tunne siitä, että kaikki on liian myöhäistä. Ääneni hiljenee. Luulen, että olen menettänyt tilaisuuteni, sanon. Sitten tulee hiljaista. Katson alas. En odota vastausta. Ajattelen, ettei hän sano mitään. Ehkä koska se on totta. Ehkä koska on todella myöhäistä. Sitten kuulen hänen äänensä. Rauhallisen. Selkeän. Ei, hän sanoo. Katson ylös. Hän katsoo minua. Ei ole liian myöhäistä, hän sanoo. Hän pitää pienen tauon. Ei koskaan liian myöhäistä. Nämä sanat jäävät ilmaan. En sano mitään. Kuuntelen vain häntä. Yhä uudelleen. Ei koskaan liian myöhäistä. Päässäni tapahtuu jotain. Pieni ajatus. En halua uskoa sitä. Osa minusta sanoo, se ei pidä paikkaansa. On liian myöhäistä. Mutta toinen osa kuuntelee. Hyvin hiljaa. Jatkamme puhumista, mutta ajattelen vain tätä lausetta. Kun myöhemmin menen kotiin, mietin sitä yhä uudelleen. Ei koskaan liian myöhäistä. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunnen jotain uutta. Se on pieni, se on hiljainen, mutta se on olemassa. Ehkä elämäni ei sittenkään ole ohi. Tämän illan jälkeen jokin tuntuu erilaiselta. Ei suuri, ei kova, mutta huomaan sen. Ajattelen yhä hänen sanojaan. Koskaan ei ole liian myöhäistä. Seuraavana päivänä menen töihin. Kaikki on kuten ennen, mutta en tunne itseäni samaksi. Olen valppaampi. Pohdin enemmän. Työpäivän jälkeen menen taas puistoon. Hän on siellä. Hän hymyilee, kun näkee minut. Istun hänen viereensä. Puhumme. Nauramme hieman. Se on minulle outoa, mutta se tuntuu hyvältä. Seuraavina päivinä näemme useammin. Kävelemme yhdessä. Istumme penkillä. Katsomme taivasta. Puhumme elämästämme, virheistämme, unelmistamme. Huomaan unelmoivani taas. En ole tehnyt sitä pitkään aikaan. Tunnen itseni elävämmäksi, en nuoreksi, mutta en myöskään liian vanhaksi. Alan ajatella, ehkä minulla on vielä aikaa. Ehkä elämäni ei ole vielä ohi. Ehkä on vielä mahdollisuus. En ole enää täysin yksin. Minulla on joku, jonka kanssa puhua. Joku, joka ymmärtää minua.
ja hitaasti tunne palaa. Tunne, jonka olin melkein unohtanut. Toivo. Eräänä iltana istumme taas puistossa. Aurinko laskee hitaasti. Taivas on tyyni ja lämmin. Puhumme kuten aina. Sitten hän katsoo minua ja kysyy, mitä todella haluat elämässä? Olen hiljaa. Kukaan ei ole kysynyt tätä minulta pitkään aikaan. En ole kysynyt sitä itseltäni. Olen vain tehnyt työtä ja odottanut. Nyt minun täytyy vastata. Pohdin hetken, hengitän syvään. Haluan kodin, sanon hitaasti. Haluan perheen. Haluan elämän, joka tekee minut onnelliseksi. Sanat ovat yksinkertaisia, mutta ne ovat rehellisiä. Ne tulevat syvältä sisältäni. Hän hymyilee ja sanoo, ala siis. Katson häntä. Hänen sanansa ovat lyhyet, mutta ne ovat vahvat. Miksi vielä odotat? Hän kysyy. Tämä kysymys jää päähäni koko illan. Myöhemmin, kun olen yksin kotona. Istun sängylläni ja pohdin. Miksi yhä odotan? Olen odottanut niin kauan. Oikeaa hetkeä, lisää aikaa, onnea. Mutta mitään ei tapahtunut. Ehkä minun ei tarvitse odottaa. Ehkä minun täytyy vain aloittaa. Tässä hetkessä teen päätöksen. En halua enää odottaa. Haluan aloittaa. Vaikka pelkään. Vaikka olen epävarma. Otan pieniä askeleita. Mutta kuljen eteenpäin. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan uskon voivani muuttaa jotain. Seuraavana aamuna herään aikaisemmin. En jää pitkäksi aikaa sänkyyn, nousen ja kävelen ikkunalle. Ilma on raikas, taivas on kirkas. Tunnen oloni erilaiseksi, en täydelliseksi, mutta vahvemmaksi. Menen töihin, mutta en ole enää sama. Teen työni tietoisemmin, puhun enemmän muiden kanssa. Huomaan asioita, joita en ennen nähnyt. Työpäivän jälkeen istun alas ja kirjoitan tavoitteeni. Parempi työ, enemmän rahaa, koti, uusi elämä. Ne ovat suuria tavoitteita, mutta aloitan pienestä. Hyvin pienestä. Etsin uusia mahdollisuuksia. Tutkin työpaikkoja. Säästän vähän rahaa. Ei paljon, mutta se on alku. Joka päivä teen jotakin. Pienen askeleen. Joskus on vaikeeta. Joskus olen väsynyt. Joskus tahdon luovuttaa. Mutta silloin muistan päätökseni. Muistan, miksi aloitin. Ja jatkan eteenpäin. Askel askeleelta. Ajan myötä jokin minussa muuttuu. Tulen varmemmaksi. Uskon itseeni enemmän. Näen, etten enää seiso paikallani. Kuljen eteenpäin. Hitaasti, mutta varmasti. Ja tämä tunne on uusi. Se antaa minulle energiaa. Se antaa minulle toivoa. Ensimmäistä kertaa vuosiin iloitsen hieman siitä, mitä on tulossa. Jonkin ajan kuluttua näen uuden mahdollisuuden. Se on parempi työ, enemmän rahaa, enemmän vastuuta. Ennen olisin sanonut ei minulle. En olisi edes yrittänyt. Mutta nyt on toisin. Muistan päätökseni. En halua enää odottaa. Joten yritän, valmistaudun, luen kaiken tarkasti. Mietin, mitä voin sanoa. Harjoittelen vastauksiani. Olen hermostunut. Todella hermostunut. Haastattelupäivänä puen parhaat vaatteeni. Seison rakennuksen edessä ja hengitän syvään. Sydämeni hakkaa nopeasti. Pelkään. Pelkään epäonnistua. Pelkään, etten ole tarpeeksi hyvä. Mutta astun sisään. Askel askeleelta. Haastattelu ei ole helppo. Kysymykset ovat vaikeita. Joskus minun täytyy miettiä pitkään. Joskus olen epävarma. Mutta teen parhaani. Pysyn rauhallisena. Puhun rehellisesti. Kun olen taas ulkona, en tiedä riittikö, mutta tiedän jotain muuta. Yritin. Yritin oikeasti. Ja se tuntuu hyvältä. Muutamaa päivää myöhemmin saan puhelun. Sydämeni hakkaa nopeasti. Vastaan. Sitten kuulen sanat. Haluamme tarjota sinulle työtä. En voi uskoa sitä. En sano mitään. Seison vain paikallani. Sitten hymyilen. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Olen onnistunut. Otin askeleen. Todellisen askeleen eteenpäin.
Ensimmäinen päiväni uudessa työssä on jännittävä ja raskas. Kaikki on suurempaa kuin ennen. Työ on raskaampaa. Ihmiset vaikuttavat varmoilta ja kokeneilta. Hetkeksi tunnen taas itseni pieneksi. Ajattelen, ehkä en kuulu tänne. Ehkä tämä oli virhe. Mutta sitten muistan, miksi olen täällä. Olen ottanut tämän askeleen. Olen onnistunut pääsemään tänne. Siispä jään. Teen töitä eteenpäin. Ensimmäiset päivät eivät ole helppoja. Teen virheitä. Tarvitsen enemmän aikaa kuin toiset. Joskus jään pidempään oppiakseni lisää. On päiviä, jolloin olen väsynyt. Päiviä, jolloin epäilen itseäni. Mutta en luovuta. En enää. Joka päivä opin jotain uutta. Pieniä asioita, mutta tärkeitä asioita. Vähitellen tulen paremmaksi. Ymmärrän enemmän. Teen vähemmän virheitä. Esihenkilöni huomaa sen. Eräänä päivänä hän sanoo, teet hyvää työtä. Jatka näin. Nämä sanat merkitsevät minulle paljon. Todella paljon. Ne näyttävät, että olen oikealla tiellä. Ajan myötä saan enemmän vastuuta. Saan tehdä enemmän päätöksiä. Minua tarvitaan. Ja tämä tunne on minulle uusi. Huomaan, että olen muuttunut. Ennen odotin, nyt toimin, nyt kuljen omaa tietäni. Askel kerrallaan. Uuden työn myötä elämäni muuttuu edelleen. Ansaitsen nyt enemmän rahaa kuin ennen. Ensimmäistä kertaa minulla on tarpeeksi ja vähän ylimääräistä. Aloitan säästämisen. Joka kuukausi siirrän rahaa sivuun. Summa on pieni, mutta se kasvaa hitaasti. Jokainen kuukausi lisää tunnetta, että unelma on mahdollinen. Ajattelen usein sitä, mitä sanoin puistossa. Koti. Paikka, joka on minun. Paikka, jossa en ole yksin. Aluksi tuo unelma tuntuu vielä kaukaiselta. Talot ovat kalliita. Todella kalliita. Kun näen hinnat, ajattelen hetken. En pysty tähän, mutta sitten muistan tieni. Askel askeleelta. En tarvitse kaikkea kerralla. Minun pitää vain jatkaa. Teen siis suunnitelman. Katson asuntoja ja taloja. Vertailen hintoja. Hankin tietoa. Se on minulle uutta, mutta opin. Joka päivä vähän lisää. Joskus on vaikeeta. Joskus olen epävarma. Mutta pysyn kiinni suunnitelmassa. En luovuta. Illalla tapaan hänet puistossa ja kerron kaiken. Hän kuuntelee ja hymyilee. Olet oikealla tiellä, hän sanoo. Hänen sanansa antavat minulle voimaa. Hän uskoo minuun. Ja hitaasti alan uskoa myös itseeni. Unelmani ei ole enää vain ajatus. Se muuttuu selkeämmäksi. Se tulee lähemmäs. Ja tiedän, jos jatkan näin, onnistun. Monien kuukausien jälkeen olen säästänyt tarpeeksi rahaa. Nyt voin ottaa seuraavan askeleen. Etsin kotia, katselen monia asuntoja ja taloja. Jotkut ovat liian pieniä, toiset ovat liian kalliita, joissakin ei tunnu oikealta. Joskus menen kotiin ja ajattelen, se on liian vaikeeta. Ehkä en sittenkään pysty tähän, mutta muistan tieni. Olen jo saavuttanut niin paljon, joten jatkan eteenpäin. Päivä päivältä, askel askeleelta. Sitten näen eräänä päivänä pienen talon. Se on yksinkertainen, ei suuri, mutta kun seison sen edessä, tunnen jotain. On hiljaista, tuntuu oikealta. Menen sisään. Huoneet ovat valoisia. On ikkuna, josta tulee paljon valoa. Ulkona on pieni piha. Ei mitään erityistä, mutta riittävästi. Seison siellä ja kuvittelen elämäni. Näen itseni aamulla istumassa siellä. Näen rauhaa. Näen kodin. Ja yhtäkkiä tiedän, tämä on se. Tämä on minun paikkani. Sydämeni lyö nopeammin, mutta nyt ei pelosta, vaan ilosta. Teen päätöksen, ostan talon. Kun pidän avainta kädessäni, pysähdyn, katson sitä kauan. Niin pieni, mutta niin tärkeä. Olen onnistunut, todella onnistunut. Tämä on kotini, minun oma paikkani. Ja tunnen jotain, mitä en ole tuntenut pitkään aikaan. Ylpeyttä, rauhallista, aitoa ylpeyttä.
Illalla kutsun hänet katsomaan uutta kotiani. Olen hermostunut, enemmän kuin luulin. Kun hän saapuu, hän hymyilee minulle. Menemme yhdessä sisään, hän katsoo kaikkea. Hitaasti, rauhallisesti. Hän pysähtyy hetken joka huoneessa. Se on kaunis, hän sanoo hiljaa. Se tuntuu hyvältä. Katson häntä ja ymmärrän, kuinka tärkeä tämä hetki on minulle. Ei vain talo, vaan se, että hän on täällä, että voin jakaa tämän hänen kanssaan. Seisomme olohuoneessa. On hiljaista. Mutta hiljaisuus ei ole raskas. Se on lämmin. Katson häntä ja ajattelen. Matkani ei ollut vain työtä, ei vain rahaa, ei vain tämä talo. Se oli enemmän. Se oli myös hän. Hän oli se, joka näytti minulle, että ei ole liian myöhäistä. Hän uskoi minuun, kun en pystynyt itse. Vedän syvään henkeä. Sydämeni lyö rauhallisesti, mutta voimakkaasti. Haluan kysyä sinulta jotain, sanon. Hän katsoo minua, vähän yllättyneenä. Haluatko asua täällä kanssani? Hetken hän ei sano mitään. Kaikki on hiljaista. Sitten hän hymyilee. Lämmin rehellinen hymy. Kyllä, hän sanoo. Vain yksi sana. Mutta se merkitsee kaikkea. Tällä hetkellä tiedän. En löytänyt vain taloa. Löysin kodin. Ja löysin jonkun, jonka kanssa voin jakaa sen. Myöhemmin illalla istun yksin uudessa kodissani. On hiljaista, mutta se ei tunnu enää tyhjältä. Huoneet ovat lämpimät, kaikki näyttää elävältä. Katson ympärilleni, enkä melkein usko silmiäni. Ei kauan sitten istuin vielä pienessä asunnossani. Ajattelin, että elämäni on ohi. Ajattelin, että olen missannut kaiken. Ajattelin, että minulle on liian myöhäistä. Liian myöhäistä uuteen alkuun. Liian myöhäistä rakkauteen. Liian myöhäistä parempaan elämään. Nämä ajatukset olivat joka päivä päässäni. Ne pysäyttivät minut. Ne pitivät minut kiinni. Mutta nyt näen totuuden. Olin väärässä. Ei ollut koskaan liian myöhäistä. Olin vain odottanut liian kauan. Minua pelotti. Pelotti yrittää. Pelotti epäonnistua. Ja tuo pelko pysäytti minut. Ei aika. Ei ikäni. Vain minä itse. Ajattelen puiston hetkeä. Hänen sanojaan. Koskaan ei ole liian myöhäistä. Silloin ne olivat vain sanoja. Tänään ne ovat elämäni. Olen ottanut pieniä askelia. Joka päivä vähän. Ja se on muuttanut kaiken. Tänään tiedän. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa uudelleen. Ei koskaan liian myöhäistä uskoa itseensä. Ei koskaan liian myöhäistä rakentaa elämää, jonka oikeasti haluaa.